Britney! Otetaan se esille! iPhone! Se on Britneyn iPhone 18! Tämä on niin herkullista! Se ei ole aitoa, mutta se on myös siistiä! Voi! Kuinka mahtavaa! Haluan kokeilla sitä myös, kaveri. Minun täytyy selvittää, mikä iPhone minulla tulee olemaan. No niin! Kokeillaan nyt! Voi! Ihmiset! Brittany! Minulla on oikea iPhone! Miksi naurat? Minunkin iPhoneni on siisti! Katso tuota! Minulla on siellä suklaaputous! Mahtavaa! Join juuri suklaata suoraan puhelimestani, Brittany! Mitä muuta siellä on? Siellä on toinen omena, jossa on Skittles-karkkeja! Miten herkullista. Tuo on uskomatonta! En voi uskoa silmiäni myöskään! Voinko kokeilla sitä? Selvä. Sitä. Siinä on vain yksi karkki! Yksi pieni Skittle-karkki? Ihanko totta? Haluan lisää! Lopeta nauraminen, Julia! Sinä söit kaiken! No, se on silti hyvää. Se on vähän kiusallista. Lisää Skittles! Jaetaan ne parhaan ystäväni kanssa. Syödään ne yhdessä. Kiitos, Julie. Avataan se yhdessä. Chupa chups! Miten iso. Tällä hetkellä. Mitä sinä teet? Tuli minuun. Koska me molemmat. Odota. Meidän täytyy kilpailla. Ota chupa chupseja. Aloitetaan. Aion voittaa. Mitä sinä teet? Tämä on niin hyvää. Ei se ole toffeeta. Se on suklaapopkakku. Rakastan sitä. Voin ehdottomasti tehdä sen nopeammin kuin Julie. Luulen, että joku on todella väärässä. En tiedä. Mitä? Hänellä on suklaavohveli. Hän tekee sen varmasti nopeammin. Minun tikkarini on mahdoton purra läpi. Kieleni on punainen ja turvonnut. Mitä minun pitäisi tehdä? Niinpä! Riko tikkari! Tämä on mahtavaa! Otetaan vasara ja murskataan kaikki murusiksi! Vau! Se on mahtavaa! Mitä? Mitä sinä teit? Syödään se nyt! Meidän täytyy nopeuttaa! Oi, miten herkullista! Ja viimeiset murut! Aika loppui! Tein sen nopeammin! Aika voitti! Voinko olla ensimmäinen? Miten voin jättää äiti? Katsotaan, sopiiko se minulle? Se on niin siisti! Tuoksuu herkulliselta! Voi! Se näyttää herkulliselta! Minäkin haluan sen! Katsotaanpa, mitä minulla on! Vau! Minullakin on sormus! Voi! Tämä timantti! Mahtavaa! Odota! En voi syödä tätä! Oikein! Britney! Haluaisitko vaihtaa? Ei todellakaan! Se oli odotettavissa! Mutta minulla on ajatus! Aion soittaa kavereilleni nyt! He tietävät tarkalleen, mitä tehdä sormukselleni. Tuossa olet! Hei kaverit! Britney tarvitsee ystäviäni. Ideani on hyvin yksinkertainen. Myyn sormuksen kultasepälle Mikelle. Katsotaanpa. Voi, se voi olla. Tämä on oikea timantti. Uskomatonta. Julie, otan tämän. Ja tässä on rahat. No, ja annan kaikki rahat Nicolelle. Hän myy makeisia. Vau! Sinulla on varmasti tarpeeksi suklaarasiaan. Vau! Siistiä! Niitä on niin paljon.
sopimus. Tarjoan vaihtokauppaa. Olen yhden sormuksen kanssa. Pelataan kivipaperisakset! Wow, se on suklaapatukka. Rakastan suklaata. Odota, se ei ole pelkästään suklaata. Katsotaanpa. Aion katsoa, mitä minulla on. Vau, luomiväripaletti. Se tuoksuu hyvältä. Minulla on suklaaluomiväripaletti. Pidän sellaisista asioista. Se näyttää niin herkulliselta. Se on uskomattoman herkullista. Siirrytään muihin luomiväreihin. Heippa! Pidän siitä. Joo, Ja paletin toinen osa. Voi hampaani. Kyllä, Anteeksi. hampaasi ovat hauskat. Jatketaan. Kiva. Oh, sivellin. Se on myös tehty suklaasta. Mitä? Haluatko kokeilla palettia? Ei tule kysymykseenkään. En aio jakaa. Se on liian herkullista. Hän on ahne ystävä, mutta minulla on oikea paletti. Tämä tarkoittaa, että voin tehdä itselleni kauniin kirkkaan meikin. Se on uskomattoman upea. Olen valmis. Tosi nätti tyttö. Mitä mieltä olet, Julie? Voi! Tämä meikki on niin kaunista. Britney, voitko tehdä meikin minullekin? Ei ongelmaa. Itse asiassa aion kostaa tälle ahneelle tytölle. Hän haluaa kaunista meikkiä. No, saa sellaisen. Voi ei! Tulet olemaan uskomattoman kaunis. Se on kamalaa! Mitä? Olen Matt. Kiitos. Kokonainen lautasellinen minivahtokarkkeja. Haluan kokeilla sitä. Näyttää uskomattoman herkulliselta. Se maistuu vielä paremmalta suklaan kanssa. Odota, se haisee! Britney, mitä siellä on? Katsotaanpa! Yäk! Minulla on homeista haisevaa juustoa. Ai, tuolta se haju tulee! Ideana. Pidän vaan nenäni kiinni. Mikä painajainen? No, en todellakaan halua tehdä sitä. Sinun täytyy ottaa haukkaus. Oi! Odota, voimme laittaa suojalasit ja kumihanskat. Pyykkipoika nenälle ja voimme syödä sen. Juuston dippaaminen suklaaputoukseen. Siinä on paljon suklaata. Nyt otamme haukun. Voi mikä inhottava asia. Se on kamala. Yök, se näyttääkin pahalta. Aion syödä sen loppuun. Voi, mikä kauhu. Minun täytyy koota itseni. Voi, siinä se. En koskaan syö tätä enää. Sinun vuorosi, Julie. Niin, kokeillaanpa sitä. Otetaan yksi vaahtokarkki ja dipataan se suklaaseen. Voi, ei. Se putosi. Hei, minulla on ajatus. Laitan suklaata tähän lasiseen mukiin. Ai, joo. Ja nyt ripotellaan vaahtokarkkeja päälle. Katsotaanpa. Vau, se on todella hyvää. Sinulla on suklaaviikset. Minä olen ensimmäinen. Yäk, onko minulla katkarapuja? Tuo on ällöttävää. Britney, entä sinä? Ole kiltti. Voi ei, kauhean happamia sitruunoita. Älä huoli, Britney. Anna minun aloittaa. Mitä? Minun on ehdottomasti kuvattava tämä. Oletko tosissasi? Okei, dipataan se suklaaseen. Voi, se näyttää ällöttävältä, vaikka onkin suklaata mukana. Voi, tämä on aivan hirveää. Nämä suklaakuorrutteiset katkaravut ovat aivan kamalia. Yäk, ne saavat minut voimaan pahoin. En koskaan syö tätä uudelleen. Julie, olet niin hauska. Katso itseäsi. Se on todella hauskaa. Hei, häpeäisit. Ja ala syödä sitruunoita.
Julie ei osaa nauraa itselleen. No, kokeillaan suklaakuorrutettuja sitruunoita. Toivottavasti ne ovat herkullisia. Oi, mä luulen, että ne ovat itse asiassa happamia. Jäk! Kuinka inhottavaa. Koko kasvoni kramppaavat. Lisää. Sitruunat ovat niin pahoja. Suklaa ei auttanut. Ollakseni rehellinen, se on hauskaa. Viimeinen valinta on ensimmäinen. Aiot lypsää minut? Voi, minulla on vartaat marmeladian kanssa. Näyttää herkulliselta, mitä sinulla on. Voi, ei. Se on kalaa. Se haisee kamalalta. Britney, aloita sinä ensin. Okei. Minun annokseni on todella herkullinen. Dippaa marmeladijäävarta suklaaseen. Vau, se on kaunis. Maistan sitä. Herkullista. Tykkään siitä todella paljon. Nam. Kaikki tehty. Julia, sinun vuorosi. Ihanko totta? Mutta en halua. Se on raakaa kalaa ja haisee niin pahalta. Joo, se haisee kauhealta, mutta minulla on idea. Laitan kaasunaamarin päälle. Tulehan. Mietitään hetki. Ai. Ei. Minulla on idea. Tässä on minun ongenvapa. En joudu käyttämään käsiäni, koska se haisee kauhealta. Okei, kastaen sen suklaaseen. Mutta nyt minun on pakko syödä se. Voi, se on niin vastenmielistä. Yäk. Ja minulla on vielä kokonainen lautasellinen kalaa. Tule, Julia, tule. Hyvä on. Yritetään uudelleen. Tässä on vähän kalaa. Voi. Se haisee niin kamalalta. Miten voin syödä niin monta haisevaa kalaa? No, otetaan haukku. Se on hirveän pahaa. Minun on saatava se valmiiksi mahdollisimman pian. Tule, sinä pystyt siihen. Hyvin tehty. Minä aloitan. Oi, donitseja. Rakastan niitä. Ne ovat kuin pupunkorvat. Katsotaanpa, mitä minulla on. Mitä? Parsakaalia? Britney, aloita sinä ensin. Okei, kokeillaan. Nämä donitsit pitäisi olla todella herkullisia. Ja suklaa tekee niistä vielä parempia. Mahtavaa. Vau! Uskomattoman herkullista. Tykkään siitä todella. Haluan syödä kaiken mahdollisimman pian. Nam. No niin, minulla on toinen donitsi. Se saa suuni vettymään. Joo, voin vain nuolla sormiani. Julie, mitä sinä odotat? Mene! Okei, kokeillaan sitä. Paljon parsakaalia suklaan kanssa on todella hyvä yhdistelmä. En ole kokeillut sitä. En silti usko sitä. Siinä on paljon suklaata. Yäk! Se on silti kauheaa. Julie, se ei näytä lainkaan hyvältä. Tiedän. Se ei maistu hyvältä myöskään. Mutta söin kaiken. Voi ei. Vatsani! Se oli huonoa. Oi, toivottavasti kaikki on kunnossa. Yksi, kaksi, Avataan se 3. No, kyllä. Minulla on Oreos ja minulla on punainen paprika. Se on niin tulista. No, olen iloinen saadessani olla ensimmäinen. Toivottavasti se on todella herkullista. Tässä on minun suklaalla kuorrutettu Oreo. Ja se maistuu mahtavalta. Nam. Kastetaan lisää Oreoita suklaaseen. Ja nyt aika syödä se. Ole kiltti. Oi, ajatus. Julia tässä. Hei. Ei, se on kaikki minulle. Britney, pysy poissa. Suklaakuorrutetut Oreot ovat minun. Ja sinä saat syödä punaista paprikaa. Hei, ystävä.
Hei! Julie! On niin! Ahne! Okei. On minun vuoroni. Minulla on valtava punainen paprika. Se on hyvin tulinen. Olen varma siitä. Katsotaan, mitä mä voin tehdä. Ideani on, että nuolen vain suklaan pois. Valmis! Britney, tuo ei toimi. Sinun täytyy purra sitä. Voi ei, mutta se on niin tulista. Okei, kokeilen. Britney, sinun täytyy kerätä itsesi ja kokeilla sitä. Voi, se on ällöttävää. Kauheita paprikoita. Voi! Ei, alan tuntea tulen. Oh, Britney! Voi, minun täytyy laittaa silmälasit päähän. Suustani tulee tuulta. Voi, minun täytyy juoda hieman suklaata. Voi, tunnen oloni paremmaksi. Huh! Mikä sinulla on? Kaikki on hyvin. Olet todella hauska noissa laseissa. Julie, olen täällä. Voinko olla ensimmäinen? Julie! No, avaan sen. Oh, habba bubba, purukumi. Julie, mitä sinulla on? Kiinnitä huomiota minuun. Voi ei. Minulla on haisevia sipuleita. Britney, mene ensin. Vain mielelläni. Kokeillaan. Otamme purukumin paketista ja suoraan suklaalähteeseen. Purukumi on täysin suklaalla peitetty. Ja se on herkullista. Tykkään siitä todella paljon. Nyt voin puhaltaa valtavan purkkapallon. Se on suklainen. Julie, katso tätä. Sain idean. Tämä kupla täytyy puhkaista. Sitten hän on täynnä purukumia. Se on niin hauskaa. Voi ei. Minulla on purukumia kasvoillani. Syö sipulisi, Julie. Selvä. No niin. Kokeillaanpa sitä. Se näyttää kamalalta ja haisee pahalta. Dipataan se suklaaseen. No, suklaa on hyvää. Ehkä tämä yhdistelmäkin on hyvä. Ja ei, se ei maistu hyvältä ollenkaan. Se on ällöttävää. Saitko syötyä kaiken tämän? Oh, sipuli haluaa sanoa hei sinulle. Anteeksi, lopeta, se haisee. Anna heitän sinulle purukumia. Oh, herkullista! Kiitos, Britney. Nyt puhalletaan kuplia. Loistavaa! Voinko olla ensimmäinen? Mitä? Raakoja munia? Mutta ne ovat inhottavia. Mennään! Okei! Katsotaan, mitä minulla on. Vau! Oi, kyllä. Minulla on makaronleivoksia. Rakastan niitä. Kokeillaan niitä suklaan kanssa. Näyttää herkulliselta. Wow. Voi, pidän siitä todella. Nam! Mä haluaisin kokeilla tätä myös. Ei voi olla totta. Tää on minulle. Oh, sain idean. Haluan piirtää kasvoja makaronien päälle. Katso, kuinka hassulta se näyttää. Yksi makaroni vinkkaa. Toinen makaroni on viileä aurinkolaseilla. Upeaa! Ja tämä lähettää sinulle suudelmia. Se on uskomattoman herkullista. Nyt on Britneyn vuoro. Okei. Okei. Kokeillaan. Miten syön sen? Minulla on idea. Laitan raakoja munia shakeriin ja teen suklaamunashaken. Ehkä se on herkullista. En ole koskaan kokeillut sitä ennen. Nyt kaadan hieman suklaata shakeriin ja sekoitan kaiken yhteen. Kaadan sen lasiin. Jokainen pisara lasketaan. Laitan pillin ja maistan. Jäk, ei maistu hyvältä. Julie, kokeile sitä. Se on hyvä. Mielelläni. Jäk, se on hirveä. Huijasit minua. Britney, olen pettynyt sinuun.